Tämä oli maailman huonoin idea. Onpa harvinaisen herkullisen näköisiä karkkeja täällä. Tämmöisiä sulaneita. Se voi olla, että tulee tukala päivä. Ei tästä tuu mitään. Ja täällä on hirviästi sääskiä. Olen saapunut nyt Arjeplugiin Pohjois-Ruotsiin. Tosi monesti on kuullut kehuttavan tämän alueen kalavesiä, jotenka mulla on tuossa nyt rinkka pakattuna ja hyvän näköinen vaelluspolku eessä. Et tästä startataan nyt semmonen noin viikon mittainen kalastus- ja vaellusreissu tonne ylös tunturiin. Ei muuta kuin heitetään rinkka selkää ja lähdetään lompsimaan. Ja täällä postilaatikossa on vieraskirja sitten, että voi rustata oman nimen ennen kuin lähtee liikkeelle. Tai sitten ei perustatakaan. Kesähän on nyt varmaan kuumimmillaan. Sääennustekin lupasi tulevalle viikolle pelkkää auringonpaistetta. Että tästä reissusta tulee verta, hikeä ja kyyneleitä. Ja vähintään ainakin sitä hikeä. Olen kuullut tarinoita, että jossakin täällä on semmosia lampia, missä on todella isoja rautuja ja isoja taimenia. Niin vähän huolettaa, että mitenkä se kalaa syö tämmöisellä helteellä. Pitää toivoa, että ainakin tuolta ylempää löytyisi sen verran viileitä tunturijärviä, että sieltä jotakin saattaisi napatakin. En nyt tänä iltana kävele aivan valtavan pitkälle, mutta jos nyt jonkun Kalasaaren järven rantaan pääsis ekaksi yöksi. Olisikohan se tässä? Ei oo ehkä maailman tasaisin telttapaikka. Ja kyllä mä luulen, että tässä se leviää yhden yö. Tuossa on nimittäin ihan lupaavan näköinen lammikko naapurissa. On tässä kyllä naapurina muutama pörriäinen ja vereimiäkin. Näyttävät lisääntyvän näin iltaa. No vaikka tässä ilta kerkesi aika pitkälle, niin kiire ei saa nukkumaan olla, etteikö tässä näin komialla kelillä kerkiäisi tonne järvelle katsomaan, että mitenkä siellä olisi syönnillään nuo sääsket. Tässä näin kun mä oon vielä puurajan alapuolella, niin näkisin, että tämmöisessä lammessa saaliskala voi olla melkein mitään vaan. Ehkä niin jos pitäisi veikata, niin todennäköisesti varmaan semmonen 0,5 kilon taimen. Mutta kyllä tässä voisi olla ihan hyvin rautuakin, ahventa, harria, haukeakin. Mutta vielä ei ole kyllä minkäännäköisiä havaintoja, että ei näy edes pintovaa kallaa. Vaikka tässä jonkun verran kuitenkin vetökkääkin pörrää. Ihan hyvän näköinen syväinen mulla tässä. Luulis täällä kallaa olevan. Merkillisen hiljasta on kyllä. Mäkin varmaan kohta lähden nukkumaan. Se on vielä monta nättiä päivää eessä. Ehtii heittelemään.
Ei sillä kyllä näytä kala olevan ollenkaan syönillä. Väitän, että kerrankin se ei johu minusta. Ja se johtuu tästä helteestä. Mä en tiedä, että missä se kala jurottaa jossakin tuolla syvänteessä. Ei kyllä ota uistimeen. Tää ruveta ite syömään. Ja se helteessä on kyllä toinenkin huoli, että mitenhän ruuat säilyy. Ruottalaisetkaan ei tämän pienempää Ranskan pottupussia myyneet. Pitää syödä ahkerasti. Kaasupullokin on aika kuuman puoleinen. Säilytä viileässä. Ei yli 50 asteen lämpötiloissa. Niin. Mä avatte täällä auringossa kyllä yli 40 nyt. Sitäkään ei tullut tarkastettua ennen reissua, että täällähän on nyt maastopalovaroitukset käynnissä. Makkaraanpaistoon ei päästä ja minä vielä ostin tämmösen kohtuu kokoisen paketin ruottalaista lenkkiä. Joo. Voikaan ei tietenkään pysy purkissaan. Voi kauhia. Täällä on kaikki on nyt ihan vois. Ei tästä tuu mitään. Joo, ei tässä kyllä kaasukeitintä edes tarvita. Että tuossa paistaa ranut jo ilman tultakin. Joo, 600 grammaa olisi tuossa ristikkoperunoita tuhottavaksi tälle reissulle. Saapa nähdä, saanko syötyä niitä ennen kuin ne pillaantuu. Voi kuulostaa aivan pöljältä, mutta tässä on jotakin samaa kuin siinä, että olisi pakkasta 40 astetta. Alkaa niinku tuo äärimmäinen lämpötila tuottaa ongelmia. Et ehkä niinku parhaiten sanottu, että tää on samalla tavalla kuin paukkupakkasilla, niin nyt ei pysty lämpötilan takia rentoutumaan ja olleen aivan huoletta. Se tässä on samanlaista. Liukkaita kiviä. Onpa mahtavaa. Virkistää mukavasti. Ei todellakaan ole kylmää tuo vesi. Siksihän minä tuolla järvessä näin paita päällä kävin, että tästä on nyt mukava lähteä märissä kävelemään. Ja sitä myöten kun tästä kosteus haihtuu, niin se viilentää ihoa. Ja sitten toisekseen, niin ehkä näin koko perheen ohjelmassa kehtaa alkaa kauheasti tuota sixpackia esittelemään. Mutta ei tarvi pyyhettä täällä kyllä. Joo, kyllä se on nyt niin, että minä suuntaan tästä vaan mahdollisimman nopeasti tuonne avotunturiin. Hylykään nuo metsäjärvet. Ei niissä kalaa syö. Ja sitten tuntuu, että täällä Pepelikössä niin tämä kuuma ilma aivan vaan seisoo paikallaan. Tuntuu, että se hiljalleen keittää kaiken elävältä täällä. Ja sitten vielä tässä ympärillä pörrää koko ajan tämmönen alati kasvava kärpästä ja paarmojen parvi. Ai että taas syö. Pyörivät tässä ympärillä niin kuin minä olisin joku kävelevä raata. Ja tilannehan ei helpota yhtään sitten illasta, kun tulee vielä nuo sääsket ja mäkäräkki esille. On sen verran tätä ötökkätää täällä, että ei hirveästi tee mieli pysähtyä. Mutta toisaalta kun jättää rinkan tuonne ja ottaa vähän etäisyyttä, niin tässä saa olla melkein rauhassa.
En tiedä miksi tuo rinkka niitä niin kiinnostaa. Onko siinä enemmän meikäläisen hikeä kuin minussa itsessään? Vai onko se tuo musta veri? En tiedä. Täällähän tulee yllättävän paljon. Nyt on jätetty puut ja kärpäsenpörinät taakse. Ollaan avotunturissa. Ei kai se oo sitten, kun katsoo vaan tuosta tuo järvenrannasta sopiva telttapaikka. Sainpa idean, että jos pystyttäisikin teltan tähän tämän lumilaikun viereen, eikä tänne järvenrantaan. Tuota vois hyödyntää vähän. Niin tätä minä ajattelin, että mä voin haudata mun kylmäsäilytystä suosivat eväät tänne hankeen. Alkaskohan se olla siinä? Eväät talteen. No oiskohan se nyt siinä Mehtämikon 4 tähden arkkupakasti. Pikkusen on mallia, rautakautinen ja vähän siellä oli kosteusvauriota pohjalla, mutta on lyömätön hintalaatuisuus. Tulipa täältä hakkeen jääkaapista vielä vähän iltapallaa. Täällä odotti mukava yllätys. Joo, ruoka on kylmää kyllä. Tänne on kaikki pussukat vuotanut. Tässä on mun karkkimöykky. Suklaata, hedelmäkarkkeja ja kuravettä. Ranskan potut. Ei. Nämä on aivan lötkönää täällä veessä. No toinen karkkipus. No on tämäkin jo. Nämä on turvonnut täällä veessä nämä karkit. Sieltä se ruikki. Toinen säkki. Ei oo tainnut selvitä yhtään sen paremmin. Myslit. On myslikki vuotanut. Ja no niin. Ruisleivät. No mä oon aivan muhjuna täällä. Näitä ruisleipiäkään ehkä olisi ollut pakko laittaa tänne jääkaappiin. Sinnepä ne pääsi. Ai et oo herkulliset. Voi eikä. Tämä oli maailman huonoin idea. Mä pilasin mun ruuat. Onpa nyt hyvää mieli mennä nukkumaan. Siis tuokin on niin herkullisen näköistä tuo vesi, mikä on tuonne pussukoihin päässyt, että kehtaako syökkään noita. Annan kyllä myyjäliikkeelle erittäin huonot arvostelut tuosta jääkaapista. Tuliko mietittyä ihan loppuun asti tätä? En mä jotenkin ajatellut, että nuo lähtee vuotamaan tuollain nuo kaikki pussit. Kaikki pussit! Tutkitapa mitä siellä on pelastettavissa. Nämä ruisleivät melkein harmittaa eniten. No aivan tämmöstä muhujua. Onko täällä jostain pelastettavia? Täällä on pohjalla pari tämmöstä melkein kuivaa. Kato. Tuokin oli melko hyvä. Tuo on aika märkä. Ootan vaan mitä sitten. Makkarat on täällä. No ne on välttäviä. Ne kuitenkin tulee paistettua. Niin ei oo maailmalla. Puhutaan nämä ranskan potut tai mitkä liian ristikkoperunat. Niin joo.
Et semmoista. En tiedä onko näistä enää mihinkään. Selvitetään huomenna. No se oli onneksi vain ja ainoastaan omaa tyhmyyttä. Ei tästä ketään muuta voi syyttää. Siis jos ei väsyttäisi näin paljon, niin melkein voisi vaikka nauraa. No, ei. Ehkä tästä opitaan taas jotakin. Joskus olen käyttänyt lunta jääkaappina, mutta silloin ei ole ollut sitä ongelmaa, mitä nyt en tajunnut, että kun mä kassaan siihen ruokapussien päälle sitä lunta, niin täällä on niin lämmin, että se melkein kaikki ehtii tässä parissa tunnissa sullaa. Niin sitten lumikuopan sijasta mulla on siellä vesikuoppa. Ja minikrippipussejä myöten kaikki vuoti. Hyvää yötä. Sain nukuttua nyt ihan hyvin. Ei ollut ihan niin kuuma kuin mitä edeltävänä yön. Ei tällä silti lämmöstä ole pullaa kyllä. Mutta vilkas tapa mitä noille eilisille sapuskoille kuuluu. Täällä on vissiin aamupalaa katettu. Kyllä ne on vähän lähtenyt kuivamaan nuo ruisleivät. Tuo on kyllä kulumasta vielä kostea. Tää vaikuttaisi ihan hyvältä. Kyllä maailman iljettäviä sottasin voipurkkiin. Käydäänpä kattoo, olisiko tuolla järvessä mitään elämää tänään. Täällä on kyllä niin kuuma, että ei hirveästi itsellekään huvittais tehdä yhtään mitään. Mutta kalatkin on vähän laiskalla päällä. Se täällä on hyvä, että tässä ei ole ihan niin kuuma kuin tuolla teltassa. Tässä sentään tuuleksi. Mutta nyt vois laittaa veikkaukset pystyyn, kun tässä alkaa reissun puoliväli lähestyä, että saanko mä täältä yhtään kalaa. Haasteena on kyllä se, että näin lämpimällä kelillä niin ei kyllä kalaa syö kauhean naakasti. Varsinkin joku rautu, niin se on viilejen vesien otus, niin se ei kyllä tykkää tästä yhtään sen enempää kuin minäkään. Ja sitten se toinen tosissaan, että täällä on niin kuuma, että ei niinkö jaksa sitten tehdä mitään. Tulee kauhean laiska olo. Että ainut tosiaan mikä ajaa tänne järvelle on se, että täällä ei ole niin kuuma kuin teltassa. Hiljasta on. Joo, ei näkynyt kaloja siellä.
Katsotaanpa sitten miten paistuu nämä minun nuhujuset ristikkopotuun. Koitin paistaa nämä nyt vähän normaalia huolellisemmin, että jos tästä saisi semmosen tietyn lötköyden pois näistä perunoista. Ehkä ne vielä vähän on semmoisia. Jospa ne on ihan syömäkelpoisia. Ainakin maistuu hyvältä. Huomenna näistä ei kyllä enää olisi mihinkään. Onpa harvinaisen herkullisen näköisiä karkkeja täällä. Tämmöisiä sulaneita. On tuosta limmaa käytännössä. Joo, näitä minä ehkä pakkaa takaisin rinkkaan. Mä haluan, että mä hautaan nää jonnekin maahan. No rinkka ainakin keveni tuossa ihan mukavasti. Sinne jäi nyt hävitykseen 3 pussia karkkia ja suklaata, eli kaikki mitä mulla oli. Ja puolet mun ruisleivistä. Toki en tiedä sitten, että jos niitä olisi paahtanut pitempään auringossa, että olisiko siellä ollut enemmän niistä pelastettavissa. Mutta kun sinne jäi myös sitten 150 grammaa ehkä pienen metamorfoosin kokenutta juustoa, niin kyllä leivänpäälliset on vähentyneet aika hurjasti tässä. Ei mulla vielä ole ruoka loppumassa, siellä on kuivamuonat kuitenkin jäljellä. Nuudelit ja makaronit ja tämmöiset. Mutta nyt on kyllä ihan mukava kulkea, kun iltaa kohden on tuosta auringonpaahteestakin pahin terää hävinnyt. Siellä on vähän nyt pilviharsoa taivaalla. Ja minä silti kauhean montaa kilometriä tästä tänään enää kävele. Mutta tuntuu siltä, että nyt pitäisi oikeasti löytää semmonen vesistö, mistä näkisi, että missä ne kalat siellä on. No se tuntuu, että noissa isoissa järvissä, niin onko ne sitten vaan jossakin siellä keskellä syvänteessä kaikki kalat möllöttämässä yhdessä löntissä. Ja sieltähän niitä ei tavoita millään muulla kuin syvyyspommilla. Tässähän on semmonen lampi, että täällä käy kallaa pinnassa. Ei. Siellähän kävi jotain. Ei. Toisen kerran yli. No sitä ei kauaa kestänyt. Ei näy pintomista enää ollenkaan. En tiedä loppuko kalloilla syöntiaika. Vai säikähtikö ne meikäläisen hajuun? Olinko vähän myöhässä? Yksi tärppi kerkesi sinne tulla ja sen jälkeen ei mitään.
No aamuuinti paljasti ainakin mulle sen, että tämä lampi on selvästi viileämpi joku mitä nuo aikaisemmat, missä kävi uimassa. Se on hyvä merkki. Eiköhän tuolla jossakin kallaakin oo. Sieltähän iski jotakin. Sieltä ihan pohjasta iski jotakin. Mikähän siltä tulee? Lää vekkivikko. Jaahas. Jaahas. Alamittainen taimen. On komean värinen kyllä. Hienot täplät. Hyi, nonni. Olipa liukas kaveri. Mutta joo, se oli alamittainen. Ja seuraavaksi kysymys kuuluu, että onko tässä yhtään isompaa kallaa? Siis semmoista niinkö mitallista. Vai onko pelkästään 20 senttistä taimenta? Tai olisiko edes rautua? Sillä ei olisi alamittaa. Noniin, kala! Sieltä iski... Ei, irtosi. Irtosi. Löytyykö nyt se paikka, missä kalat on? Tähän tulee tuo pikkunen joki tuolta ylhäältä tunturista. Ja on aivan älyttömän syvää tuosta eestä. Siellä pohjassa ne taitaa ne kalat olla. Pitää vaan vajottaa uistinta tarpeeksi. No, pohjassa ollaan. Kala! Sieltähän iski. Ei tai olla kauhean suuri kyllä tämä. On aika pieni. On aika pieni. Näin. Alamittainen taimi. Pitää päästä takaisin. Minä olen tässä pari päivää jo katsellut tuota vuorta tai tunturia tuolla. Et näyttäisikö sinne menevä tuommoinen käveltävä reitti ylös. Tuohan on semmonen noin haltinkorkunen komia möykky. Toki vähän jyrkempi sitten. Mutta se näyttäisi, että siinä on ihan tuommoinen käveltävä harjanne tuonne ylös. Ja mä ajattelin, että tästä nyt voisi lähteä tekemään semmoisen mukavan pienen iltalenkin ja käydä tuolla päällä vähän katteleen maisemia. Sehän tässä on huono, että tuolla ylhäällä ei varmasti ole mitään, mistä saisin vettä. Niin tässä täytyy nyt täyttää pullo ja tankata massu niin täytyy kun pystyy.
Oikeesti. Mä oon täällä yli 1000 metrin korkeudessa. Huippu lähestyy. Ja täällä on hirviästi sääskiä. Siis millä ne luulee elävänsä täällä oikeesti vuoren rinteellä? Vissiin meikäläisellä. Tässähän meinaa tulla nälkä. Normaalisti mulla olisi tämmöiselle huiputusreissulle mukana karkkia. Mutta nyt sattuneesta syystä ei oo. Mutta kohta huipulle. Sitten pitää kyllä täältä tulla vielä takaisinkin. Päällä ollaan! Oi hirvitys! Oi mieletön! Mennään jotenkin silmät ristiin kun katsoo tuonne alas. Ei ymmärrä miten pitkä tuo puotus on. Tää on aivan jäätävän iso tuo vesiputtaus tuolla vastarannalla. Ja Suomessakin on tällä hetkellä keskiyö. Mutta täällä meikä vaan yksikseni kekkuloi. No, ei tärppejä. Kyllä se on meikällä aika vaihtaa leiriä. Ja itse asiassa aloittaa palluumatka. Meinaa ainakin aamupalat loppua kesken. Täällä kyllä riittäisi näitä järviä ja lampia tutkittavaksi enemmän kuin viikon aikana pystyy ja jaksaa. Tässä voisi olla minun taukopaikka nyt. Vois vaikka kalastaa hetki. Joo, ei minä täällä vai? Sitäkö tässä jatkaa jo matka?
Täällä kun aamulla alkaa aina tuo aurinko korventaa tätä telttaa, niin kikka millä vielä voi yrittää nukkua, niin nostaa makkualustaa syrjää ja nukkuu suoraan tuota maata vasten. Mutta täytyy sanoa, että rekkää ei tänä aamuna enää tunnu hirveästi auttamaan. Tuo nimittäin tuo maa on enää kovin viileä täällä. En tiedä, pitääkö sitä vaan koittaa kömpiä ulos ja lähteä kalalle. Huono kyllä myös, että täällä joutuu pitää ovessa tätä sääskiverkkoa. Se blokkaa kuitenkin melko paljon tuota ilmavirtaa, mitä täällä ei ihan hirveästi etes nyt tänä aamuna olekaan. Joo, ei paljon näy pilveä tänne. Se voi olla, että tulee tukala päivä. Siis tämmöisellä kelillä oikeasti niin hirmu vaikea juoda riittävästi. Siis pitäisi oikeasti niinku ryypätä ihan olaan takka. Mulla on selvästi juomisongelma. Tämä järvi on pikkusen matalampi. Aikaisemmin kokkelin löytää kalaa niistä, missä on syviä monttuja, mutta kun siellä ei tapahtunut mitään, niin ajattelin, että kokeillaan nyt sitten tämmöistä vähän matalampaa. Täältä olisi ehkä kalaa helpompi löytää. Siis kyllähän tuolla niin veessä näyttäisi katkaa uiva ja pinnassakin kelluu kaiken näköistä ötökän raatoa. Mutta ei näy kaloja. Mutta kyllä mun pitää huomenna varmaan palata takaisin autolle. Kun ei ole tuota kallaakaan tullut, niin mulla alkaa ruuat käydä aika vähän. On mulla siellä kyllä muun muassa pussi pottumuusijauhetta. Jotenkin tuntuisi ehkä kämäiseltä vettää pottumuusia pelekiltä ilman voita ja mitään lisukkeita. Tää hiljasta on. Ei kuulu kuin tuo kevyt lainejen loplatus. Vaikka mieluummin ehkä kuuntelisin tätä jarrun ritinää. Mutta tuo on kyllä mukavan rentouttava ääni tuo aallokko. Ikävä tässä istuskellessa ja kuunnellessa sitä. Joo, en kaivaa kyllä mitään etelän lomia. Tänne kun tulee, niin täällä saa olla aivan rauhassa itekseen. Voi käydä uimassa joka päivä. Kalastella. Nautitaan nyt kesästä. Ja näinpä sitä syöksytään taas alas tänne pöpelikköön, sääsken suuhun. Tätä minä oon ottanut innolla. Mutta pakko on täältä alas tulla, kun ei eväspussissa enää ole mitään muuta kuin yksi ruisleipä ja pussi pottumuusijauhetta. Ja siihen muusiin minä en koske, jos ei tuu kallaa.
No tässäpä se nyt on reissun viimeinen ateria. Kai se on tullut aika lähteä kotiin. Kallahan täältä ei tuu kirveelläkään. Jos tulis, saattaisi olla ihan mukava paikka tulla joskus uudestaankin. Ja jos näitä reissuja arvottaisi ihan vaan kalansaaliin mukaan, niin oliko tämä vaellus aivan turha? Ei minusta. Siis mulla on semmonen olo, että tänne voisi jäädä vaikka pidemmäksikin aikaa. Ei välttämättä edes vaeltamaan, ihan vaan olemaan. Mutta ruoka on loppu ja tuolta järvestä ei tule lisää. Niin kyllähän se on meikälä aika lähteä lampsimaan kotiin.